Sauli Saanisto 3 kaverin jäätelö. Ilman muuta. Tullaan heti. Moi. Eiköhän mennä kaverit katsomaan, miten kahvia valmistetaan. Mennään. Voilla palaa. Hei, kiitos kun kävitte. Oli kiva tavata. Tästä vähän nyt sitten raaka-ainetta. Kummavaahtoista juhlamukkaalle hyvä. Tuosta sinulle vaaleanvaahtosta. Noin, ole hyvä. Kiitos. Kiitos No niin, ja moikka. moi moi. Moi moi. Niin, Paula. Tässä nyt olisi ensimmäinen tumma et vaalea kahvijäätelö juhlamukka. Ole hyvä. Molempia. Kyllä on hyvä.